ruokaa. Äsken söin sellaista taskulämmintä suklaata. Oli semmonen suussa sulava tapaus. Mutta että kiva lähteä reissuun. Tervetuloa tilaavaan hyttiin. Meillä on tällainen tilaihme. Ajateltiin tehdä silleen, että kämppäkaveri nukkuu yläkerrassa ja minä nukun täällä alakerrassa. Meillä on oikein kahdessa kerroksessa tää. Nyt me lähdetään liikkeelle kohti Tukholmaa. Meillä on nyt tässä suunnitelmassa niin vähän katsella tätä laivan lähtöä. Jotenkin kun tää liikkuu, niin mulla on semmonen epätodellinen olo. Mä en oo kauhean laiva-ihminen kyllä. Mä en oikein tykkää vedestä, mutta onneksi meillä on kuitenkin kymppikannella noi meidän hytit, että ei tarvitse olla missään tuolla ihan alhaalla. Vähän on vilpakka tuuli. Tuolla on ihan äntsin söpö, tuollainen pikku saari. Tää on itse asiassa mulla toinen kerta, että me on Siljan laivalla. Ekaa kertaa olin kakkosten risteilyllä, siitä on jo aikaa. Hyvänen aika, 11 vuotta. No jo oli aikakin. Hyvää huomenta. Saavumme Tukholmaan ihan pian. Kävin vielä hakemassa lisäystä aamupalaani. Koska voisin syödä kun se ei. Hirveä jyrinä täällä laivan perässä. Me odotin, että olisi ollut aurinkoinen päivä, mutta eipä tullutkaan aurinkoista. Mutta onhan tässä vielä aikaa, vaikka että noi pilvet väistyy. Kiva päivä, tulee vähän vilpakka. Odotin, että olisi ollut lämpimämpi. Siellä se meidän laiva on. Tuolla oltiin. Ja sit bussii! Yllättävän vaikea juttu on aikuisille ihmisille toi luvun ottaminen. Mutta vissi ollaan kaikki matkassa. Käytiin Tukholman suomalaisessa kirkossa ja seuraavaksi sitten Santa Claran kirkkoon. Äsken tuossa silitin sellaisen rautaisen ukkelin päätä ja kun sitä silitti, niin sit voi toivoa jotain. Enpä kerro mitä toivoin. Noi tyypit tuolla niin on mun matkaseuraa. Me oltiin tässä just vierailulla Santa Claran kirkossa. Tää on sellainen diakonisesti suuntautunut kirkko. Täällä tehdään hyvin vahvaa diakoniatyötä ja tää on yksi tämmönen kasvava kirkko. Ja eipä oo kyllä hassummat nää puitteetkaan täällä. Äsken osallistuttiin myös sellaiseen musiikkihetkeen tossa ja oli todistuspuheenvuoro. Mua vähän rupes väsyttämään. Mutta että mikä siinä kirkon penkissä on silmät kiinni kuunnella. Tietysti koska oli ruotsiksi, niin sekin vähän ehkä saattoi vaikuttaa siihen, että ei ihan keskittyminen riittänyt koko ajaksi. Seuraavaksi meillä olisi sit vuorossa, niin lähdetään bussilla vähän sightseeingiä. Nyt on kyllä makeet maisemat. Ihan mahtavat.
näkyy aika monta kirkontornia tuolla taustalla ja siellä näkyy myös sit huvipuistoa. Hienoa. Olisi kyllä kiva tulla sille ajan kanssa jossain vaiheessa niin käymään Tukholmassa ihan rauhassa fiilistellä. Ottaa pari kaveria mukaan ja olla. Ehkä joskus. Nyt mä istuskelen tässä bussissa. Odottelen, että milloinkaan lähdetään laivaa kohti. Tää mun Tukholman elämys oli nyt tällä kertaa enemmän tämmönen kirkkojen kautta. Ja sitten tosiaan tällä bussilla niin kierreltiin. Että olen nähnyt siis linja-auton ikkunasta nyt kyllä Tukholmaa, mutta ehkäpä seuraavalla reissulla sitten vaikka niin voisi kävellä ja katella ja kulkea tuolla oikeasti. Mutta et on tää kyllä melko ainutlaatuinen mahdollisuus, että työnantaja mahdollistaa tällaisen, että voi lähteä. Että meillä on mahdollisuus lähteä virkistysmatkalle Tukholmaan tai niinku ulkomaille muutenkin. Et kun tosiaan 2 vuotta sitten me oltiin Tallinnassa ja nyt sitten ollaan täällä Tukholmassa. Ehkä 2 vuoden päästä sitten taas jossain. Paitsi että... Niin... Eipä siitä tulevaisuudesta tiedä. On kyllä ollut ihan mukava risteily, ihan mukava reissu, vaikkakin samalla tällä reissulla niin on tullut ikävä omia ystäviä, ikävä heitä ja tullut semmoinen fiilis, että olisi kiva lähteä kavereiden kanssa risteilylle. On ollut mukava olla työkavereiden kanssa risteilyllä ja ehkä jotain uutta olen heistä oppinut ja jotain uutta olen oppinut niin kuin tästä työstä. Eilinen tuolla Tukholmassa, niin oli kyllä ihan mielenkiintoinen elämys. Musta oli aika puuttelevaa, että siellä suomalaisessa seurakunnassa, niin sen kirkon yhteydessä, niin oli lasten vintti ja nuorten vintti, eli käyttää lasten ja nuorten tilat. Se olisi aika makeeta, jos Suomessakin voisi olla sillä tavalla. Tulee kirkko tutummaksi. Mutta esimerkiksi vaikka Joensuussa Nollikan kirkossa niin on sillä tavalla, että se on semmoinen toiminnallisempi kirkko. Mutta että se olisi vielä siistimpää, että jos olisi joku semmoinen tosi vanha kirkko ja sen yhteydessä olisi sitten tavallaan samojen seinien sisällä kaikki tilat. Ehkä pikkasen inspiroiduin Jumalanpalveluselämän pastoraalikurssista, kun me vähän niin kuin suunniteltiin uusiksi kirkkotilaa. Nyt vielä aamupalaa kohti. Ja sitten Kampin kappelilla käydään. Ja sit alkaakin bussimatka.